Hyvää yrittäjänpäivää. Minun nimi on Heikki Kaplas ja toimin Satakunnan yrittäjien järjestöpäällikkönä. Tänään olen Huittisten kaupungintalolla keskustelemassa yrittäjien kuntabarometrista, joka toteutettiin alkuvuonna ja tulokset julkaistiin kesäkuun alussa. Mun kanssani tästä yrittäjien kuntabarometrista on keskustelemassa Huittisten kaupungilta Riikka Peppo, elinvoimajohtaja, Jyrki Peltomaa, kaupunginjohtaja, sitten Huittisten yrittäjistä varapuheenjohtaja Susanna Hirsikangas ja puheenjohtaja Janne Mäkinen. Tervetuloa. Kiitos. Eli yrittäjien kuntabarometrin tulokset, kun tuli tuossa kesällä, niin nehän on Huittisissa käsitelty. Ja tämä ei ole niin ensimmäinen kerta, kun niistä puhutaan. Niin, voisitko kertoa, missä ne on käsitelty teidän eri toimielimissä? Meillä on kaupungilla tämmöinen kuin elinvoimatyöryhmä. Hallitus on sen asettanut. Siinä on kaupungin edustajia, siellä on kaupunginhallituksen puheenjohtaja, valtuuston puheenjohtaja, kaupunginjohtaja ja minä. Ja siellä on yrittäjäyhdistysten edustajat, siellä on Satakunnan ammattikorkeakoulusta edustajaa ja Satafoodista. Ja siinä työryhmässä ollaan käsitelty näitä nyt jo 2 kertaa, näitä tuloksia. Me tehdään niistä meille tavoitteet ensi vuodeksi, että miten me lähdetään kehittämään meidän toimintaa. Me ollaan aika ylpeitä siinä, että me nostettiin sijoitusta viimeksi 2 vuotta aikaa, kun tehtiin, niin oltiin siellä 9 ja nyt oltiin maakunnassa siellä 5. Kuntabarometrin kyselyssä niin, oli yhtenä kysymyksenä, että mitä on yrittäjälähtöinen päätöksenteko, tai miten yrittäjä kokee, onko kunta tai kaupunki päätöksenteko tai yrittäjälähtöinen. Miten te koette, millaista on yrittäjälähtöinen päätöksenteko? Me lähdetäänkö sellaista, että lähdetään tuolta Riikasta ja tullaan tänne. Joo. No mä nostaisin, että se olisi semmoista johdonmukaista päätöksentekoa, että yrittäjät voisi vähän niin kuin ennalta arvatakin sitä, että minkä tyyppistä päätöstä sieltä olisi tulossa ja luottaa siihen päätöksentekoon. Mä näen sen, että se olisi semmoista yrittäjälähtöistä päätöksentekoa. Joo, ja mä katsoisin, että viranhaltijat kaikilla hallinnonaloilla suhtautuu yrittäjiin myönteisesti, että tämmöinen yrittäjämyönteisyys olisi läpi koko kaupungin hallinnon. Eli se näkyy sitten positiivisesti yrittäjän saamien palveluihin. Ja se, että palvelujen tuotanto, meidän lupapalvelut, kaavoitus on nopeata, toimii tehokkaasti. Luottamushenkilöt arvostaa yrittäjyyttä ja sitä kautta sitten saadaan päätökset niin yrittäjille nopeasti ja johtavasti. No mä näen, että se on sellaista aika vuorovaikutteista, että se on avointa, että ne kaikki hankinnat ja muut päätöksenteko on aihe, niin olisi avoimia ja helppo niin kuin yrittäjän kysyä lisätietoja näin kaikkea. Semmoista vuorovaikutusta. No, mä lähtisin sillä tavalla, että se olisi hyvä niin, että siinä on kaikki kokoiset yritykset huomioon. Siinä on se pienet kestokokoiset pesuja. Ja nimenomaan niin Jyrki sanoi, että olisi kaikilla päätöksenteko osa alueella tätä suomalaisen yrittäjän näkökulmasta. Onko semmoisia niin selkeitä toimia tai onko teillä esimerkiksi yrittäjinä semmoista näkemystä, että miten kaupunki voisi erikokoisia yrityksiä huomioida? No, pilkkomalla niitä hankintoja sopivan pieniksi ainakin. Näin toimimalla, kun valmisteluvaiheessa virkamiehet ja luottamushenkilöt jo ottaa yritysvaikutuksen huomioon, niin päästään jo siihen, että päätökset on yrittäjä ja yritys lähtee. Aina tämän kaupunginhallituksessa on kaavoituksen käynnistäminen valtatie 2 vieressä. Rajoittuen valtatie 2, siinä on yritysvaikutusta arvioitusta mukana esityslistalla, että sitä on huomioitu siihen. Se on yhtenä esimerkkinä. Hyvänä esimerkkinä, jos näin voi. Ja muutenkin sitten toi, miten kohdellaan yrittäjiä isoja ja pieniä, niin me ei niin kuin kaupungilla mietitä, kuinka monta ihmistä yritys työllistää tai kuinka iso se on. Me kohdellaan kaikkia samalla lailla. Totta kai huomioidaan sitten niiden tarpeet, mutta meillä on niin kuin arvostetaan ihan yhtä paljon
yhden hengen yrittäjiä kuin sitten näitä isompia pk-yrityksiä. No, näinhän se pitäisi. Voidaan varmaan siihen yhtyä, mutta näin se pitäisi olla. Mistä voisi teidän mielestä johtua, että yrittäjät on vastannut Huittisten vastauksessa siten, että vähän semmoinen epäilys siitä, että luottamushenkilöt tai viranhaltijat ei arvosta yrittäjää? Voisi ainakin osittain johtua myös tiedonkulusta ja tiedottamisesta ja vuorovaikutuksesta, että siinä on aina kehitettävää, että ehkä sitten kaupunki on tarpeeksi hyvin perustellut omia linjauksia tai valmisteltavia asioita, että saattaa olla vääriä käsityksiä, niin yrittäjille sitä kautta tuntuu, että me ei arvosteta, jos me joudutaan joissakin asioissa toimimaan säännösten mukaan, niin se voi sitten yrittäjästä tuntua siltä, että me ei arvosteta yrittäjyyttä tai ollaan byrokraatteja, mutta varmaan tämmöinen tiedonkulku ja vuoropaikutus tässäkin auttaisi. Jos tällainen kuitenkin on ilmennyt, niin miten te näkisitte, että miten sitä voidaan muuten kuin tiedottamisen lisäämisellä parantaa? Eli miten sitä näkemystä siitä, yksittäisen yrittäjän näkemystä siitä, että yrittäjyyttä ei arvostettaisi, miten sitä voidaan parantaa? Riippumatta nyt siitä, että pitääkö se paikkaansa vai ei. Mä näen sen, että me pidetään kaupungintalon kynnys tarpeeksi matalana niin, että täällä on kuitenkin ihmisiä töissä ja me ollaan pieni kaupunki, niin meihin on helppo ottaa yhteyttä. Että kaikille tapahtuu niitä virheitä tai ei muisteta jotain tiedotusta, ei osata ajatella, että hei, tääkin nyt vaikutti tähän. Niin siinä kohtaa olisi helppo ottaa meihin yhteyttä ja sitten voitaisiin korjata asioita. Niin se lähtee niin pienistä asioista kanssa, että toimitaan yrittäjien kanssa niin, että ollaan heidän tukena ja kumppanina, kaverina. Niin kuin Riikka sanoi, niin täällä on matala kynnys ja niin kuin välitetään siitä yrittäjän asioista ja yhdessä niitä mietitään, että sitä kautta se sitten se niin kuin, tämmöinen niin kuin hyvä sanoma leviää. Et yksittäisistä asioistakin paljon, mutta hoidetaan ne hyvin. Täytyy mainita semmoinen, että nykytilanteesta mä oon huomannut sellaisen, että riittää sen, kun tietää Riikan nimen. Niin, yleensä ne kanavat lähtee sitten liikkeelle. Ja se on erittäin hyvä asia, että ei tarvitse tuntea kaikkia ihmisiä, vaan yhden ihmisen. Sieltä löytyy kyllä sitten ne kanavat, miten eteenpäin lähtee vielä asioita. Tämmöinen muutama vuoden takana muotisana, että yhden luukun periaate. Helppo soittaa ja kysyä asioista. Silloin kun elinvoimajohtaja rekrytoitiin, se on yksi meidän strategia, että pitää olla kasvot elinvoiman elinkeinotoiminta ja just tämä yhden luukun periaate. Voiko näin niin kuin tulkita, että kun yrittäjäyhdistyksen edustajat sanoo, että ei tarvitse tietää kuin Riikan nimi, niin tämä ikään kuin tämä strategian toteutuminen ainakin jollain tasolla? Kyllä. Mitä näette, onko Huittisissa yrityspalvelut riittävät? No, mulla on semmoinen käsitys, että meillä on saatavilla kaiken näköisiä yrityspalveluita. Riikka tietää niistä kattavasti, että jos ei niitä löydy Huittisista, niin niitä löytyy Satakunnan yrittäjistä ja näin. Mutta se tieto, mulla on semmoinen käsitys, että meidän yhdistyksen jäsenillä ei ole sitten ehkä tarpeeksi tietoa kaikilla. Et koska kun niistä kysytään, niin niillä ei ole siitä. Sitä me ollaan keskusteltu, että miten saisi siitä lisää infoa. Joo. Se on itse asiassa, voisi ajatella sitä asiaa niinkin, että toi, silloin kun tulee se tarve jollekin asialle, yrittäjälle, niin yleensä mitä minä olen tarvinnut tietoa, niin kaikki mitä mä olen kysynyt joko Riikalta tai jostain muualta, niin aina mä olen vastauksen saanut siihen. Eli siinä mielessä apua aina löytyy ja tukea löytyy aina, mutta se, että sitä pitää osata vaan kysyä. Millainen signaali tämä on kaupungille nyt, kun nämä kaksi asiaa yhdistää? Eli tulee toinen signaali, että ehkä tarvittaisiin vielä enemmän tietoa siitä, että mihin ottaa yhteyttä. Vaikka tiedetään Riikka, niin silti, että voisiko sanoa, että se kynnys soittaa Riikalle sitten pienemmäksi. Miten, millaisen signaalin tämä antaa niin kuin kaupungin edustajana, kun kuulette? No, mitä itse olen huomannut näissä yritysneuvonta
niin kuin neuvontatilanteissa, niin me saattaa lähteä sen yrittäjän kanssa keskustelemaan jostain, vaikka julkisen rahoituksen hakemisesta. Ja sitten sen keskustelun yhteydessä huomataan, että hei, mulla on tarpeita asiantuntijapalvelulle ja koulutustarpeitakin löytyy ja vaikka kansainvälistyminenkin kiinnostaa ja niin kuin niitä rupeaa nousemaan niitä tarpeita siellä. Että niitä ei ehkä yrittäjä itsekään tiedostanut heti, että mitä kaikkea tässä niin kuin lähdetään, tai mihin olisi olemassa edes palveluita, niin ei ole edes osannut lähteä etsimään siitä, että hei, voisiko joku mua auttaa tässä. Tai sitten on olemassa näitä Satakunnan yrittäjillä on mentoripalveluita, että voi ihan, että jos aloitat vaikka työnantajana ensimmäistä kertaa palkkaat henkilön, niin onkin vähän epävarma olo ja haluaisi keskustella jonkun toisen kanssa siitä, että he mitä on olla työnantaja. Niin näitä palveluita löytyy tosi kattavasti. Niin sitä varten me ollaan yritetty Huittisissa koota näitä palveluita tämmöisen HUPI-nimen alle, että yrittäjät kävisi katsomassa, että minkälaisia palveluita. Meillä toimii täällä Huittista alueella niin yli 20 asiantuntijaa ainakin, jotka tarjoaa ihan täällä paikan päällä palvelua. Sieltä löytyy just omistajavaihdostilanteisiin, kansainvälistymiseen, hankintaneuvontaa löytyy, ihan liikeidean kehittämistä, rahoituksen hakuun, koulutukseen. Aika kattavasti löytyy kaikkea. Ja sitten on olemassa vielä ELY-keskuksella kilpailutettuja asiantuntijoita. Että kyllä niitä palveluita on tosi laajasti. Tämä nyt yrittäjän kanta niin tukee sitä meidän linjaa, että me ollaan haluttu pitää tiukasti omissa käsissä tämä elinvoiman politiikka täällä, että me ei ole lähdetty näihin laajempiin yhteistyökuvioihin enää. Me toistakymmentä vuotta nyt on näin hoidettu ja tosiaan meillä on semmoinen niin linja, että Riikan kanssa sitten kun asioon, niin Riikka hakee sitten laajempia hartioita, jos tarvitaan sellaista osaamista, mitä täällä Huittisissa ei ole, niin on näitä yhteistyökumppaneita useita, niin me ollaan pidetty hyvänä tätä linjaa, että me vastataan niitä ja ei ulkoisteta tätä yrityselämän kehittämistä mihinkään, että se on vastuu meillä täällä. Me ollaan vaan koottu laaja verkosto ympärillä eri toimijoista ja me ollaan tehty nyt viime syksynä Satakunnan ammattikorkeakoulun kanssa tämmöinen elinvoimayhteistyösopimus. Eli jos ei löydy niin kuin näistä valmiista palvelutarjonnasta niin ratkaisua sille yrittäjälle, niin me voidaan lähteä SAMKin kanssa hankkeistamaan sitä ja sitä kautta tarjota niin kuin nyt tällä hetkellä yritykselle robotiikkaa ja tekoälyyn asiantuntijuutta ja koulutusta ja pilottihankkeita, niin tällä tyylillä päästään eteenpäin. Tässä on tullut sopivasti luoteltukin kaikki suurin piirtein palvelut, mitä kaupunki tarjoaa ja mitä mahdollisuuksia tehdä. Mutta yhden mä nostaisin tuolta, että olisiko tässä esimerkiksi semmoinen, kun ajatellaan tämmöistä kehitysajattelua, tähän tämä kuntabarometri on tarkoitettu kaupungin toimintojen kehittämisen tai tämmöiseksi ohjaustyökaluksi enemmän kuin itse se arviointi. Että se, mun mielestäni se arviointi on toissijainen, että se ensisijainen asia on se, että saadaan kehitettyä ennestään, niin mainitsit sitä, että jos yrittäjä Riikka esimerkiksi soittaa sulle ja sitten, että minkälaisia palveluita hän voisi kaivata, niin sitten se rupeatkin yhtäkkiä nousemaan, että hei, mä tarvittisinkin tällässä ja hei, tämäkin osaaminen mä tarvitsen. Niin onko tässä semmoinen yksi niin kuin mahdollisuus, että ruvettaisinkin tekemään tämmöisiä, miksi niitä nyt sanotaan, tämmöisiä niin kuin työpajoja, missä yrittäjät voisi tulla niin kuin, ikään kuin pöyhi yritystäsi vähän tai sitä, että mitä niin kuin yrityksellä pitäisi tehdä. Mitä te näette niin kuin yrittäjänä? Olisiko siitä semmoinen, että on esimerkiksi sanotaan, että 5-10 yrittäjää kokoontuu yhteen ja rupeaa keskenään niin kuin esimerkiksi Riikan ohjauksessa tai jonkun muun ohjauksessa pöyhimään sitä, että hei, mitä meidän pitäisi niin kuin yrityksellä tehdä tai löytyykö jotain uutta sellaista ajatusta, mikä vie eteenpäin? Kaikissa asioissa toisten mielipiteet ja keskustelut niin herättää ideoita. Et se on aivan selvä asia tämä näin. Tietenkin se on, että yrittäjällä on omat kiireensä ja tämmöisen, että kuinka paljon sitten ehtii tämmöisiin osallistumaan, niin se on toinen juttu. Mutta ideatasolla on varmasti hyvä, eikä se paljon tarvitse se tämmöinen työpajatoimintakaan. Mä näen kyllä sen tosi mielenkiintoisena ideana.
tämmöisten poikkeusaikojen jälkeen, niin yrittäjät on kuitenkin joutunut vähän miettimään niitä omia kuvioitaan, niin se voisi olla ihan hyvä pöyhiä vähän yhdessä. Niin. Jos katsotaan, mitä tuo kuntaparametrissa yritykset vastasivat siinä, että minkälaisia yrityspalveluja arvostaa, niin sieltä nousi tosi korkealle verkostoituminen. Just tällaiset tilaisuudet, missä yrittäjät pääsee niitä omia ajatuksiin toisen kanssa käymään läpi. Susanna mainitsi, niin tässä kyselyssä on myös noussut esiin, että hankintoja pitäisi pilkkoa vielä enemmän osiin, mitä, siis enemmän mitä nyt Kuittinen jo tekee, niin miten hankinnat suoritetaan Huittisissa ja miten niitä voidaan? Jos mä nappaan tästä vastausvuoro. Eli meillä on oikeastaan niin kaikki yli 5000 euron hankinnat, ja niistä pitää tehdä kirjallinen hankintapäätös. Ja meillä on yleensä vastuualueet päälliköt, jotka näitä hankintoja meillä tekee. Sen verran vielä keskeytän. Ja tämähän on nyt niin, että tämä pienhankintaohjeistus, niin se on teidän niin kuin omatoimisesti tekemä. Eli sitähän ei nyt sitten määrittele mitkään kansalliset tai kansainväliset lait, vaan tämä on ihan niin kuin teidän omaa säännöstä. Kyllä ne sitoo meitä. Joo. Ja tämmöisistä alle 5000 euro hankinnoista niin riittää tämmöinen hintatason selvitys. Et katsotaan vaan, että on oikein hintainen palvelu, mitä hankitaan. Ja 5000-20000 euroa sillä välillä olevat hankinnat, niin niistä riittää tämmöinen kevennetty kilpailutus. Eli siellä voidaan ottaa sitten jo laatukriteereitäkin vähän mukaan ja miettiä, että miten se olisi järkevä toteuttaa se hankinta. Siinä on hyvä tehdä tämmöistä pientä markkinakartoitustakin, että mitä toimijoita sillä alueella, minkälaisia palveluita heillä on olemassa, että päästään niinku siihen semmoiseen kustannustehokkaaseen ja laadukkaaseen hankintaan, että se lopputulos olisi mahdollisimman hyvä. Ja sitten yli 20000 euroa olevissa hankinnoissa, niin siihen tulee sitten vielä lisäksi, että sit suositellaan, että käytetään pienhankintajärjestelmää, joka on sitten sen jälkeen avoimena kaikille, ketkä sieltä järjestelmästä katsoo. Mutta näiden lisäksi tietenkin se, että laitetaan sähköpostilla niille yrittäjille, jotka tiedetään, että hei, meidän alueella toimii ja voisi jättää sen tarjouksen, niin tiedotetaan niitä erityisesti. Tämän takia kannustankin niinku yrittäjiä olemaan yhteydessä, että jos tietää, että kaupunki hankkii tällaisia, mulla ei koskaan tule sitä tarjouspyyntöä sieltä, niin tarjoissa kertoisi niistä omista palveluista. Et meillä on ihan hyviä esimerkkejä niistäkin yrityksistä, jotka on ottanut sit yhteyttä ja ollaan käyty, että hei, mun palvelut on tällaiset ja ensi kerralla toi ei ole välttämättä oikea ratkaisu, vaan mä voin tarjota tällaista, niin saadaan tavallaan kehitettyä silloin meilläkin sitä tietämystä. Se on ainakin positiivista, että meidän pisteet on noussut näissä hankinta-asioissa barometrissa, mutta hankinnan päätöksentekijöitä, niiden on määrä aina miettiä, kun hankintapäätöksiä tekevät ja valmistelevat niitä kriteereitä, mitkä suosii paikallisia yrityksiä, huittilaisia yrityksiä, että lain puitteissa, hankintalain puitteissa, että siinä mahdollisesti niitähän pystyy sinne pistämään sisään. Esimerkiksi sitä, että edellytetään nopeita huoltoaikoja tai muuta, missä tarkoittaa, että pitäisi olla lähellä sitten yrityspalveluntuottaja. Tämän tyylisiä pitäisi sitä aina miettiä ja kehitellä. Ja me järjestetään tämmöisiä markkinavuoropuheluita yrittäjien kanssa, että kun ollaan valmisteltu sitä hankintaa, niin sit kutsutaan yrittäjiä koolle ja sitten käydään läpi sitä. Että, ja sieltä yleensä nousee sit ehkä vähän tiukempia kriteereitä siihen hankintaan, mitä me ollaan uskallettu itse sinne alun perin ajatellut. Ja sitten yhteishankinnoissa, niissä tuotteissa tehdään yhteishankintoja, missä ei paikallista tarjontaa tai saada erittäin merkittävät taloudelliset edut vuodun volyymin takia, että, mutta paikallistasolla pyritään hankkimaan, mikä vaan on järkevää, niin täällä. Tietääkö yrittäjät kaupungin hankinnoista? Miten te näette? Onko hankinnat helposti nähtävillä ja saatavilla? Se on varmaan aika alakohtaista, että mikä tämä niin enemmän toimii niiden kanssa, niin varmaan tietää asioista tosi hyvin. Sitten mä luulen, että just pienemmät jää niin jokainen päätietoisuuteen niistä. Tiedän. Se on varmaan nää just, että jos
on ensimmäisiä kertoja, kun hankitaan, niin se on varmaan ollaan epätietoisuudessa, mutta jos sitten on alkanut tulee rutiini siitä asiasta, miten, nämä, miten tämä prosessi toimii, niin silloin varmasti se alkaa olemaan helpompaa. Että mun mielestä Riikka sanoi tuossa aika hyvin kyllä, että miten se toimii, niin en näe sitä, että se pitäisi olla minkäännäköinen ongelma. Kyselyssä se on hieman sellaisena, josko sanoa kysymysmerkkinä, että voisiko niitä jakaa enemmän osiin. Tässäkin varmasti auttaa se tiedottaminen ja kertominen ja erityisesti ne, juuri ne pienhankintojen osalta. Eli nehän saattaa olla sellainen, että yksi kunnalle pieni hankinta 20 000 euroa, niin sehän on pienelle yrittäjälle iso summa. Yrittäjät kokee, että kaupungista ei olla oltu riittävästi yhteydessä yrittäjiin. Aloitetaan tämmöisellä vähän vaikeammalla kysymyksellä. Milloin yrittäjä kokee tai saa sellaisen tunteen, että hänen ollaan oltu yhteydessä? Jan. No ehkä vahvin varmaan on semmoinen henkilökohtainen visiitti. Tullaan paikan päälle. Se on varmaan semmoinen selvä indikaattori siitä, että nyt minuun ollaan oltu yhteydessä. Toiset varmasti on puhelinsoitto ja ehkä kolmantena sitten, niin jos sähköpostiviesti tulee, niin onko se sitten sitä samaa, mitä sinne postilaatikkoon muutenkin tulee, että se voi olla vähän semmoista. Ei niin henkilökohtaista, että ei välttämättä ole yleistä tiedottamista, vaan mä sanoisin, että silloin kun tullaan henkilökohtaisesti käymään, että siitä tulee se tunne. Kyllä. Näkisin, että se puhelinsoittokin on tosi hyvä, että ollaan niin henkilökohtaisesti yhteydessä. Just ne, että mitä palveluita sä tarjoat, niin kuin, että millainen yritys ja mitä kuuluu siihen yrityksen toimenkuvaan, niin tämä on varmaan sellainen asia, missä on aina kehitettävää niin tiedottamisessa yleensäkin. Ja kun ajattelin, että meillä on 1000 yritystä, niin aina löytyy yrityksiä, jotka on sitä mieltä, että ei ole tarpeeksi yhteydessä. Mutta tosiaan tämä on todella tärkeää työtä, että ollaan riittävästi ja sitä pitää parantaa. Ja tässä niin korostaisin myös sitä vastavuoroisuutta, että meihinkin voi olla yhteydessä. Että se ei aina lähde niin siitä, että kaupunki on yhteydessä, vaan ei meille tarvitse niin kauheasti asiaa olla, kun minulle tai Riikallekin soittaa. Tulee käymään, että ihan mielellään kuunnellaan yrittäjän kuulumisia, vaikka nyt ei ole kauheita esityksiä olisikaan. Mutta tämä on asia, mikä on tärkeä ja siihen pitää kiinnittää aina enemmän huomioon. Olen käsittänyt, että Riikka pitää erittäin hyvin yhteyttä kyllä pääsääntöisesti yrityksiin, että siitä ei ole tullut kovin hyvää palautetta kyllä minullekin. Tähän vastavuoroisuuteen olen vielä tartunut, sitä Riikka. Mä tein itse henkilökohtaisesti yritysvierailuita ja yritysneuvontoja niin reilu 100 per vuodessa. Ja siihen päälle sitten tilaisuuksia ja tämmöisiä verkostotapahtumia, missä tapaa yrittäjiä. Niin ne tulee sitten siihen vielä päälle. Ja sitten meillä on tavoitteena se, että niistä käynneistä, mitä mä teen, niin olisi aina vähintään puolet uusia yrittäjiä, sellaisia kuin ei ole ennen käynyt. Sillä silmällä yritän katsoa, että mihin aina kyselee niitä yritysvierailuita ja sitten yritän laittaa mun kirjeeseen, että hei, kutsu minut kylään, niin aina yllättävästi sieltä aina joku yrittäjä soittaa ja kutsuu ja pääsee käymään sitten. Mielellään kuulee niitä uusia, mitä on kehitetty tai investoitu tai tehty sellaisia toimenpiteitä, niin niitäkin on kiva käydä katsomassa välillä. Kysytään vielä, miten yrittäjät saadaan vastaamaan viesteihin? Sellaisiin viesteihin, mitä kunta tai kaupunki lähettää yrittäjälle. Jos ei osaa sanoa, niin ei tarvitse vastata. Tai jos ei tule mielipidettä. Millaisia viestiä vastaisi tämä? Syytä näin. No, ajatellaan esimerkiksi sitä, että tässäkin kuntabarometria, tätä rummutettiin, että vastakkain. Ja sitten kun siihen vastataan, jos ei niitä käsitellä millään ole läpi, kuten nyt tehdään, että käsitellään ne läpi. Mun mielestä tämä on niin antoisempaa touhua tämä. Eli kun tehdään kysely, niin sitten kerrotaan, miten kävi ja avataan se tilanne. No, jos ajatellaan niin äskeisestä vastauksesta, niin voitaisiin sanoa, että
kun se vastaaminen on, saa merkityksen sille yrittäjälle. Voisiko näin tulkita tätä teikäläisen vastausta, että se, kun kysytään jotain, niin kunhan sillä vastauksella on jatkossa merkitys tai sillä on sillä hetkellä merkitys, että sillä voidaan saada aikaan muutosta tai merkitys. Se on ehkä se sidos tuohon asiaan. Mm. Saa äänensä kuuluvia niistä, mikä omasta mielestään on mielessä tai jotain. Okay. Ja mulla ei ole sitä ongelmaa ollut, että mun viesteihin on ainakin vielä vastattu ihan isolla prosentilla. Onko aina positiivisesti? No ei, riippuu asiasta. Totta kai tulee rakentavaa kritiikkiä, että se on ihan tervetullutta myös. Ehkä sillä lailla, että mitä mä niin kuin jotenkin näen sen asian, että yrittäjillä kun on paljon asioita, ja sitten kun sä luet niitä sähköposteja sieltä, joo, jos ei siihen niin kuin tarvii reagoida, jos ei siihen ole mitään selkeää kysymystä esimerkiksi, niin se sit vaan on niin kuin saanut tiedoksi ja ei siihen sit vastaa. Että en tiedä sitten mitä, tarvitseeko siinä olla aina joku kysymys. Me ollaan yrittäjän kirjassakin yritetty laittaa siihen alkuun heti vähän niin kuin otsikoita, että mitä se kirje sisältää, että yrittäjä pystyisi helposti siitä villasemaan, että hei, mikä nyt olisi, mikä kolahtaa minulle, mihin mä tutustun sitten vähän tarkemmin. Kyselyn mukaan niin yrittäjillä on epätietoisuutta henkilöstön koulutusmahdollisuuksista, niin tämä epätietoisuus on aika laaja käsite, mitä se loppujen lopuksi tarkoittaa, mutta miten siihen voitaisiin vastata, tai siis miten voitaisiin vastata siihen henkilöstön koulutusmahdollisuuksiin? Onko Huittisten kaupungilla mahdollisuuksia vastata henkilöstön koulutustarpeisiin? Meillä onkin nyt hankkeita menossa alueella, missä pyritään niin lisäämään yrittäjien oppilaitosten välistä yhteistyötä ja aktivoimaan tätä työvälitystä ja kartoitetaan työvoimareserviä ja niiden osaamista. Ja, et sitä kautta niin tämmöinen niin mätsääminen, missä on yrittäjät ja työntekijät ja työttömät ja koululaitokset, niin niitä saataisiin vähän saman pöydän ääreen sillä tai samaan foorumiin, että tiedettäisiin, että mitä yrittäjät tarvitsee ja mitä pitää kouluttaa. Että sehän meillä on seutukaupunkihankkeena nyt menossa. Meillä on 20 hanketta, siinä on Sastamalla Kokemäki mukana. Yrittää vastata just vähän tähän. Voidaan sanoa, että me ollaan oikeasti aikamoinen koulutuskaupunki. Meidän alueella toimii 3 koulutuskuntayhtymää ja meillä on ammattikorkeakoulu täällä. 2 koulutuskuntayhtymällä on ihan oma toimipiste täällä Sataedulla ja Saskyllä. Ja sitten Novidan alueeseen kuulutaan, mutta me pystytään heidän kanssa tosi hyvin mun mielestäni niiden yrittäjien tarpeisiin vastaamaan, kunhan vaan tiedetään ne tarpeet. Et esimerkiksi meillä elintarviketeollisuus on tärkeässä roolissa kaupungissa, mutta meillä ei ole elintarvikealan oppilaitosta tai koulutusyksikköä täällä. Mutta me ollaan Saskyn kanssa pystytty ostamaan Forssan ammatti-instituutilta, joka tarjoaa sitä koulutusta, niin elintarvikealan koulutusta ja kouluttamaan niitä yritysten henkilökuntaa täällä Huittisissa, eli me saadaan siirrettyä sitä koulutusta. Ja oppisopimuskoulutusta on tänä päivän paljon mahdollisuuksia, siellä ei tarvitse enää koko tutkintoa opiskella, vaan voi tutkinnon osia opiskella. Että mun mielestä koulutus, tämmöinen joustavuus on niinku kehittynyt tosi paljon viime vuosina. Että kyllä niitä mahdollisuuksia saadaan ratkaistua niitä. Tähän niin vielä nyt ensi maanantainen hallitusasiana, mikä liittyy koulutuksen kehittämiseen Huittisissa, niin tosiaan hallituksen listalla on nyt tämä, mistä jo mainitsinkin tuossa alussa, että lähdemme kaavoittamaan tuonne Valtatie 2:lle Sataedun logistiikkakoulutukselle uutta aluetta, mihin sitten siirretään tämä Sataedun logistiikkakoulutus, eli se edelleen niin kuin sitten tulee vahvistaa tätä Huittisten koulutustarjontaa. Ihan tuoreena uutisena ensi maana tai hallituksen listalla. Entä sitten viimeiset on noin henkilöstön ja jatkokoulutukset? Jos halutaan lisää kouluttaa olemassa olevaa. Henkilökunta. Niin. Joo, näiden oppilaitosten kanssa pysytään. Sitten jos on niinku yksittäisiä ihmisiä, niin sitten haetaan yleensä se oppisopimusratkaisu. Mutta sitten jos löydetään vaikka useammasta eri yrityksestä samanlaisia tarpeita, tai sitten siinä yrityksessä on se isompi koulutustarve,
niin sitten näillä meidän oppilaitoksilla on näitä omia tällaisia yhtiöitä, jotka on mukana tämmöisissä julkisissa koulutuksissa kuin täsmäkoulutus tai rekrykoulutus. Ja täsmäkoulutus on sinne olemassa olevalla henkilökunnalla ja rekrykoulutus sitten siinä, kun rekrytoidaan uusia, että sieltä saa tuettua koulutusta sille omalle henkilökunnalle. Eli löytyy sekä olemassa olevalle että uusia työntekijöitä koulutusputkeja. Ja yrittäjille koulutusta. Oliko niin, että Ruotsissa tuossa ammattikorkeakouluyksikössä oli aikuiskoulutus? Joo. Kyllä. Eli se vielä sitten tukee. No, yrittäjille kysymys tai yrittäjäedustajille. Mistä yrittäjät löytää näistä koulutuksista tietoa? Paras tapa on kysyä. Tarpeeseen kysyä suoraan. Mutta kyllä niistä kaupunkikin tiedottaa. Ja onko kyselyn kohteena Riikka? Yksi niistä, ja siellä on tietysti SAMKit ja oppilaitokset. Ja... Miten näette, liittyykö kunnan vetovoimaisuus asuinpaikkana osaavan työvoiman saamiseen kuntaan? Nyt ei siis puhuta koulutuksesta, vaan miten Huittinen koetaan vetovoimaisena? Tai missään sitä vetovoimaisuutta? Sehän liittyy olennaisesti just, että yhä enemmän niin ihmiset arvostaa pehmeitä arvoja. Pitää olla hyvä imagoinen kaupunki, virkeä kaupunki, jossa on tapahtumia, luontoa, keskustassa viihtyisyyttä ja tätä me nyt koko ajan. Sitten pyritään siihen panostamaan kehittämään. Esimerkiksi yhtenä esimerkkinä keskustan kehittämistä ja Loimiokirannan kehittäminen ja tällaisia. Niin pitää yhä enemmän niin kiinnittää huomioon. Sen sijaan ihmiset ei esimerkiksi selvitä mitään kunnan veroprosentteja, kun ne tekee muuttamispäätöksiä, että sillä ei ole selvitysten mukaan kyllä mitään merkitystä, mikä on kunnallisveroprosentti. Eli nämä pehmeät arvot on tosi tärkeitä ja näin imakoissa. Mä näen, että se on semmoista yhteismarkkinointia, että niinku, mitä me ollaan kaupunkina tutkittu, tämmöistä asumiset, millä muuttaisi Huittisiin, niin siellä nähtiin suurimpana esteenä se, että ei löydy sopivaa työpaikkaa. Niin, me tehdään yhdessä yritysten kanssa sitä markkinointia, että just tänä vuonna meillä on erityisteemana se, että me nostetaan meidän tämmöisissä videoissa niin meidän alueen yrityksiä ja niitä työpaikkoja, mitä ne tarjoaa, ja tehdään, luodaan sitä mielikuvaa, että minkälaiset työmahdollisuudet täällä on, että tänne kannattaa muuttaa ja yhdessä yritysten kanssa tehdään sitä työtä. Pääpiirteittäin on nyt kuntabarometrin keskeisiä asioita käyty läpi ja tuloksia, ja jäädään mielenkiinnolla odottamaan sitä, miten kaupunki edelleen kehittyy. Sillä välin yrittäjät voi olla mukana keskustelussa ja vaikuttamassa, ja kuten tässä keskustelulomassa on monta kertaa tullut ilmi, niin yhteys Riikkaan.